Tervepä terve, täällä taas Finn Coloriner ja pelaan Black Ops 2. Täältä mennäänpäs tänne ylös. Katsotaan tulisiko tuolta, ketä ei tullut. Tonne lenti jotain. Yksi häviöllä. Tasapeli. Siinä on puokki. Täältä mennään vaapurteita. Tänne. Niin tohon kannattaa heittää toi. Oho. Hitto kun meni säätämiseksi. No, ihan sama. Mennään täältä. Kirjoita täältä. Ai se oli puokki. Joku nyt räjähti sinne ylös. Nee, emme jaksa mennä kattoo. Siitä tappo. Selkää. No, ihan potimme sama. Nyt tästä tappo. Lähteekö? Ei. Ties tappo. Rennot sekä. Ei sitä tarvitse. On parempi näin. Takana taas joku hitsi. Mennään täältä. Jos äsken huomasitte, kun otin ton pislan, niin tossa oli toi, siinä on toi, tänne molemmat on tällaisia burstiaseet 3 sarja. Kipakoo, no sit takas. Katsotaan tuleeko, ei tule, että menee. Tänne kokeillaanko tossa joku, ei ollut. Sitten täältä, voi hitsi. Saakeli puukkopoika. Minä pelkään ei ollut ketään. Onks tuolta tulossa joku? Ei oo. Sitten mennään tänne. Tosta tappo, Saviori, pelastin ystäväni. Tosta tappo, Avengeri, ystävä ehti kuolla. Huono paikka ja sit karkuun, en kuollut. No voi, sivusta. Mä Nikinits. Onko se Nikinits siellä? Oli se siellä. No, Ravenge. Ei ole tuolla tosta, lähteekö? Ei, assist. Ketä se on? No ihan sama. Sitten täältä tuolta tuleeko jes tappua Saviori. Kenetköhän me pelasti? Varmaan mun takana oleva. Sitten mennään täältä taakse. Näin tästä alas. Ja sit siitä jes. Savior pelastin taas jonkun kenetköhän. Tuon tyyppi, outs. No, Papi Elko. Tosta Saviori pelastin ystävän tuolla, joka oli varmaan tosta tappo. Mutta tästä on hyötyä. Quickcraft. No. FMG olisi poika. Taas se on 2-levunen, nyt veikkaan. Joo, on se 2-levunen. Sitten mennään täältä. Taas selkä bunkle. No, ihan sama. Mennään täältä, kierretään täältä. Nee, mennään takas. Täältä. Nyt. Selän takaa tulee tonne. Hehe, mä osun sitä sillä. Siinä oli kiva killi. Nyt täältä. Tästä. No. Tyhmä FM ja lasersaattina se olisi kuollut.
No, ihan sama. Täältä ylhäältä menee mennä takas sieltä tampulla, kun tiedetään, katsotaan tuleeko ketään. Noin, houkuteltiin sitä vähän. Ei se näyttänyt kiinnostavan tulemaan meille tapettavaksi. Täältä tosta. Mä olisin jossain kaikkialla on. Täältä tosta ei. Se heti tappaa. En saa ne saasestettiin. No, olen lataamassa. Nikinits. Roudi loppuu 4 tapun päästä. Sinne toi. Ja takaa. Vau. Katsotaan tuleeko sieltä ketään. Yksi tappo, nyt lähtee Victori. Lähteekö? Yes. No, mutta se oli silti herättäessä. Tässä oli minun ensimmäinen video. Ja muistakaa tilata kanavani ja niin, pistäkää videoihin likeä ja näin. Heippa!